No niin, eli moi. Mä kuvasin tuossa yhden videon. Mä kävin taas saunassa ja samalla myös kinoksissa. Mut Anna kuvasi sen ja se kusi. Ja sen takia, että Anna kuvasi sen. Vaan sen takia, että oli liian pimeetä. Ja kameran salama oli aika paska. Tai oli. Niin. Että sen takia. Mut siis 5 tilaajaspessu. No, mä teen varmaan, oliks ne mun nyt 7 tilaajaa. Joo. Tai no. Niin, että tulisikin 7 tilaajaspessua. Katsotaan tilanteen mukaan tietysti. Mutta joo. Mä ehkä saan ladattu sen videon kohan tähän. Mut katsotaan nyt.